Lady Business Camp on innostava ja suoraan puheeseen rohkaiseva tapahtuma, jossa annetaan konkreettisia työkaluja yrittäjän arkeen. Ja tavoite on se, että tästä tulisi tämmöinen vuotuinen perinne, eli kokoonnutaan Logomoon taas toivottavasti ensi vuonna uudelleen. Rohkeus on halua olla maailman paras jossain asiassa. Eli täytyy pyrkiä olemaan jollain osa-alueella siinä yrityksessään tai liiketoiminnan tekemisessä maailman paras. Sitten pärjää. Rohkeus on sitä, että tekee sitä, mikä pelottaa eniten, ja tekee sen siitä huolimatta. Ja etenkin nyt, kun pitäisi tehdä enemmän kuin puhua, niin kannattaa yrittää, vaikka pelottaa kuinka helvetisti. Tämä on hyvä tapahtuma just siihen.